tulee sieltä messuilta, Tampereen kaupungin messuosastolta. Ollaan täällä koko viikonloppu ja meillä on 16 eri toimijaa esittelyssä laaja-alaisesti koko viikonlopun aikana. Huomioituna on ikäihmisten turvallisuus, nuorten turvallisuus ja kaupunkiturvallisuus. Ratikan 3D-malli on muun muassa meillä esillä. Tervetuloa piipahtaa ja pelailemaan sitä. Tai sit voi pelailla jalkapalloa kirkon ulkomaanavun pisteellä. Nuorisokahvila Uniikki on järjestänyt pleikkarin peluumahdollisuudet nuorille. Tervetuloa!